sulla niinku, tälleen kun ei tästä näe kasvaa eikä mitään, niin kuka hitto siellä selässä? Joo, se oikeesti siis se, et sä vemputa mihinkään. Sulla on ihan tasainen ohjastuntuma ja se vaan ravaa. Et katoppa tätä videota nyt joskus yön pimeinä tunteina. Ei niinku oikeesti hassumpi. Tiedätkö, et ei tos niinku näytä, että se... Joo, ei toi näytä, että se joutuisi mitenkään... Raippa. No pidä silti, hyvä. Raippa on jossain maassa. No ei se mitään, jatka silti. Vähän alkaa kädet niinku häviämään, mutta toi sun selkä on nyt ok. No justi, pidät vaan. Noniin. Et sä niinku sanot sille, että tule takas tänne mun alle. Sä et lähde mukaan yhtään valumaan. Noin. Hyvä. Oikein. Paranee vaan. Pidä vaan toi. Muista pohjakki, et se ei sammu. Hyvä. Hyvä. Noin. Et sit jos se jää liian takas, sulla on se pohje siellä, joka sanoo, että hei, nyt meni liikaa, mennäänpäs eteenpäin. Hyvä. Noniin. Joo hyvä. Noin. Se oli sillä rajalla, että vähän menee tasapaino, mutta nyt se yrittää. Hyvä. Tiedätkö sillä niinku oikeesti, nyt kun se meni jollain yhdellä laukka-askeleen lyhyen sivun, nyt sinne mahtuu paljon enemmän niitä laukka-askeleita. Noin, tää on vähän niistä kokoamista nyt. Hyvä, hyvä. Pidä jalka. Noin, sä istut siellä, et yhtään lähde heijaa mukana, ylävartalo takana, mut jalka sanoo, et silti. Hyvä. Se on vaikeeta sille, se vähän on sille, no pitäisikö mennä raaviin, ja sanot, ei, kun laukka. Hyvä. Enpäs muista, milloin olisin nähnyt näin koottuneesta sun kanssa, niin että milloin me oltais menty näin. Hyvä. Auta sitä. Auta. Noin, hyvä. Tuossa vaiheessa, kun se alkaa räpiköimään, että mä nyt mamma pystyy, niin sä sanot silleen, että joo, anna mennä vaan. Hyvä. Noin. Jaa. Hyvä. No, nyt joo. Reagoiko se mun maiskutukseen noin? Olipa, joo, mä ihan ajattelin mikä siinä, koska sä jäit jälkeen, se tuli toi Okei. Niin, nimenomaan, mutta ei huono. Ei oikeesti yhtään huono, jos se noin niinku. Noin, siinä alkaa olla. Joo. Kun se oli vähän löysä, niin teki pikkasen mieli just pikkasen maiskuttaa. Niin se reagoi tosi hyvin siihen. Näin. Noin. Tässä on niinku oikein hyvä tämmönen perusharjoituslaukka nytte. Pikkasen hidammin, että se ei lähde nyt taas. Nyt vähän alkaa haipattaa. Vielä hetkeksi videolle. Videota varten vähän takaisin. Noin, hetken jaksaa vielä. Hyvä. Ja. Jalkaki. Hyvä. Noin. Noin justi. Mut mun mielestä takapää toimii tosi hyvin nyt, se on pyöreä. Ja mun mielestä se selkäkin, se nousee ihan joka askeleella näkee. Hyvä. Noin. Hyvä. Oikein hyvä. Se ihan puuskuttaa.